stretchiin. Herät aamulla. Ja aamu tarkoittaa tässä kohtaa kello 14. Ja tää on siinä aikasi. Tää on oikeasti aikasi. Normaalisti herät siinä 3-4. Nyt ollaan vähän aiemmin hereillä. Katsot pihalle. Päivän vallan viimeiset rippeet meneillään. 2 tunnin päästä on kylmä, ja jos herät silloin 3-4 maissa, se kylmyys tulee hyvin pian. Sen jälkeen istahda koneelle. Kone käy hitaalla yön ansiasta, koska se on jäänyt yöksi päältä. Sen jälkeen suuntaat juttujen pariin. Katselet vähän, että mitä NHL-maailmassa on tapahtunut. Sen jälkeen, kun olet mennyt aamu 7 nukkumaan yön kierroksen jälkeen. Ei internetyhteyttä. Kone on hidas. Sen jälkeen katsot viestit, mitä on tullut yö ja aamun aikana, päivän aikana, kun olet ollut vielä nukkumassa. Ja sen jälkeen, kun olet kelaillut ne uutiset läpitte, viestit läpitte, syöt vähän aamupalaa. Päivän proteiinit, terveellinen aamupala. Toki olet huomannut sen, että sulla ei ole muroja. Muroilla lähtee aina. Aamu hämmentin hyvin käyntiin, tänä aamuna ei lähde. Tämä aamu ja päivä ei lähde käyntiin. Ja en viittinyt mäysyttää teidän edes tätä aamupalaa, joten jätin vaan viimeisen haukun, eli aamupala done. Sitten lähdetään viemään vaimoa töihin. Pääsit autolle. Kyllä, tää on vähän feikki. No ei käy. Pääsit autolle. Ei auton avaimia. Vaimo lähti hakemaan. Onneksi. Ja näköjään roskat tarttu matkaan mukaan. Hyvin tavallista. Päivä tarttuu jotain. Nyt se nauriskelee mulle, kun mä kuvaan tää yksi ja itseksi sen kameran. Ei se mitään. Mäkin nauren. Ajomatka on takana. Aivo lähtee. Moikka! Ja me jatketaan takaisin kodin suuntaan. Seuraavat 40 minuuttia ollaan jälleen pimennyssä. Ja muistakaa, älkää ajako ja käyttäkö puhelinta samanaikaisesti.
Sitten ollaan kotona. Vähän myöhemmin kuin mä itse olin kuvitellut, mutta muistinpa tuossa matkan varrella hakea niitä muroja. Lähtee ainakin se huomispäivä paremmin käyntiin. Kotiin. Sen jälkeen aletaan katselemaan, että mistä tehdään päivän ensimmäiset artikkelit. Samaan aikaan pimeys on nyt laskeutunut. Niin, eli se siitä päivänvalosta. Eli tosiaan katsotaan pari juttua, jos joku haluaa tietää, mistä niitä esimerkiksi haetaan. Tämmönen kuin News Now on hyvä paikka siihen. Täällä on todella paljon, oikeastaan kaikki pohjois-amerikkalaiset jutut löytyy divisiooni tai INE, jos joku haluaa käydä tutustumassa. Tämä on semmoinen toimittaja, hyvä työkalu perusuutisoinnin tekemiseen. Sieltä haetaan nyt sitten jutut ja aletaan skriivailemaan. Sitten siinä vaiheessa, kun on saatu skriivailtua, niin sen jälkeen kohti saa. No niin, nyt on salilla käytynä, suihkus käytynä. Lähden sitten syömään jotain välipalaa ja sen jälkeen hakee vaimoa töistä. Ja sen jälkeen alkaakin sitten iltayöputki NRin parissa. No niin, nyt tultiin hakemaan vaimoa töistä. Osa työpäivästä tehtynä, salilla käytynä. Vaimo pois töistä, niin alkaa nauttimaan vapaa-ajasta ja mä alan samalla valmistautumaan sitten yön koitoksiin. Pidän tuossa itsekin pienen breikin, mutta se menee lähinnä vaan syödessä ja hetken aikaa telkkaria katsellessa. Mutta ei mitään, nyt jatketaan sitten tästä eteenpäin, kunhan se vaan tuolta saadaan autoon kyttiin tuo vaimo. Työn raskaa raataja. Ja sieltähän se tulee. Tutka alkaa huutamaan. Hello! Hello! No niin. Työpäivä ohi. Niin, toisella se on. No niin. Nyt on vähän vapaa-aikaa vietettynä, ruokasyötynä, vaimon kanssa hengailtua. Tuli tuossa katsottua leijonan luolaa, mitä kuuluu tyypeille sen leijonan luolan kuvausten jälkeen. Ja niin, itse asiassa kotiparturointikin. Eli oli tarkoitus tuossa kasvattaa pitkä tukka takaisin, mutta ei liikaa kasvukipuja siinä kasvatusvaiheessa, niin mentiin takaisin tähän vanhaan luukkiin. Eli tällä jatketaan, jos ihmettelet, että miksi on erinäköinen tukka. Mutta joo, nyt sitten niin seuraava homma tässä on se, että kello on 5:02 yöllä. Eli 12 tuntia on menty siitä, kun on heräillyt. Ja nyt sitten katsellaan vähän, että mikä peli otettaisiin katsontaan tai mitä pelejä yön aikana. Tämä on 4 pelin kierros. Eli Washington Capitals, San Jose Sharks, Florida Panthers, New York Islanders, Nashville Predators, Boston Bruins ja Calgary Flames, Philadelphia Flyers. Tuolla voisi olla ihan mielenkiintoinen toi Capitals ja Sharksin matsi. Molemmat on ihan hyvässä vireessä. Pääsisi myöskin katsoa lännen peliä, koska nämä etenkin Kaliforniasta tulevat seurat, niin nämä nyt aloittaa joskus siellä 5-6 maisilla ja sen noin pelit, niin se olisi sellainen oikeasti mukava peli kattoo, eli se voisi ottaa tuohon kello 2 peliin Florida ja Panthersin ja Islandersin peliä voisi vilkuilla vähän siinä sivussa. Nashville ja Boston, siellä on joka tapauksessa suomalaisvahdit vastakkain, jos vaan Raski pelaa. Ja sitten on Calgary Philadelphia. Lentääkö siellä Flyersin valmentaja pihalle, eli alkaako se lähtölaskenta oikeasti niin kuin todenteolla käynnistyä, jopa ratketa. Mut katsotaan vielä Nashville setit täältä, eli itse asiassa mennään täältä
Starting Goalies. En tiedä, että koskaan tutustunut tämmöiseen sivustoon kuin Daily Faceoff. Täältä löytyy kohtalaisen hyvin kokoonpanoja. Täältä löytyy muun muassa aloittavat maalivahdit. Ja ei tule suomalaiskohtaamista, eli Kudobin aloittaa Bostonin maalilla ja Rinne on sitten todennäköinen vaihtoehto Nashvillellä. Joo, kyllä mä luulen, että me lähdetään Washington San Jose-matsilla ja katsotaan vähän siinä samalla Panthersin ja Islandersin matsia. Itse asiassa tässä kun tuossa on 4-ottelun kierros, niin saadaan vähän sekoitettua näitä kaikkia keskenään. Niin otetaan kaikki seurantaa. Kunnon NHL-lyö tähän ja sitten ollaan seiskamais valmiita. Kirjoitellaan siinä vähän samalla juttuja ja sitten laitetaan päiväpaketti. Huomenna taas sama setti. Aika pitkälti 7 päivää viikossa ja mitä se kauan kestää. 10 kuukautta suurin piirtein, kun ottaa siihen noin kesän tapahtumat ja sitten harjoituskaudet mukaan. Sitten ollaan loppujen tilanteessa, että katsotaan NHL:ää ja kirjoitellaan juttuja yhtäaikaisesti. Tämä on myös kohtuullisen yksinäistä hommaa ja siksi se ei toimi kaikille, mutta osalle se toimii. Ja allekirjoittaneille se toimii, koska saa katsoa NHL:ää. Mutta tässäpä se toimittajan arki. NHL-toimittaja.